mitkä on ollut Epicin puolesta puitteet täällä, että onko ollut tyytyväinen, mitä hyvää, mitä huonoa, onko jotain erityismainintoja, mitä sä ottaisit esille? Kyllä puitteet on kyllä ollut aika hyvät, että niinku, ei ole sille ollut mitään fyysistä hätää mistään. Ihan jees hotelli, ihan jees safkat hotellilla, mitä on ollut siellä. Ja aika hyvällä paikallakin hotelli, että pääsee kaikkialle, tuntuu vähän aika helposti, jos haluaa mennä johonkin siis. Mutta ehkä mikä on ollut huonoa, niin yleisesti niin kuin tämmöinen organisointi, aikataulut jne, että se ohjelma, mitä meillä on ollut, niin se on ollut vähän semmoista, ei kovin ohjattua. Mites tää venue, onko tää ollut semmonen kuin sä oletitkin? Joo, aika lailla joo. Tossa stadionissa menee painopiste, menee se niinku entertainment, ettei se ole silleen kilpailuisen pelaamisen huippulavaa, mutta ihan hieno kuitenkin. Kelpaa nostaa pokaali kuitenkin sunnuntaina. Joo, kyllä se on. Kyllä mäkin näkee sen pokaali.